Ja Vääneriks mä sanoin hänelle, että no tiiäks, kierrä niihin vessapapereihin, onhan sun takapuoleskin tehonnut. Mut tuo, näin toinen väliin, nythän mä yks semmos porilaiset Katriin tapailin hetki aikaa ja sekin meni vähän paussilta, kato, kun mä ostin, sillä oli synttärit ja mä ostin hänen lahjaksi semmosen pienen tatuoinnin, lahjakortin semmoseen pieneen tatuointiin ja tuo, no ei siinä mitään, sit hän oli, että mitä mä tämmösen 50 tatuoinnilla teen, tää on niin pieni, että mihin mä tätä laitan. Ja kato, mä sanoin hänelle, että pist pakaraa, niin se on pari vuoden päästä tuplasti isompi. No mä sillain kai. Eli ilmeisesti sä oot naisten mies. Onks sulla mitään iskuvinkkejä antaa meille poikamiehille? Juu, oliks sä poikamies vai? Varmaan tän keikan jälkeen. Meinaaks näin? Juu, tuo aikamoinen pirttihirmu tuo sun emoita sota osaa. Mut tuo, mä oikeestaan ajaa semmoset yksinkertaiset selkeät vinkit on sellaset tiedes. Kato, että nää naise, otat kontaktiin, meet kato siihen. Kysyt ensin, et millain muute. Ennen kuin se ehtii mitään sanoa, niin huudat vaan, et sillain kai. Ja kato luonnonhelmaa ja keskikaljaa ja käpyy siihen eteen, niin se on siinä. Sit jos ei natsaa, niin sit sillä emmanel voi sanoa, että soittelu täällä poikkee. Näin se menee. Nää on sun iskuvinkit. No nää on mun iskuvinkit, juu. En mä tiedä, kullakin omas. Me ollaan omi persoonimme kaikki, mut multa on toiminut aina. Mites tota, sä oot ollut täällä jo hetken aikaa, oot sä kerennyt tekemään mitään ostoksia täällä Gurmanissa? No juu, mä kävin tuolla herkkuosastolla, kävin ostaa vähän rekkamiehen pastillei. Voi sanoa, että oli viimitteen päällä tuorein tänä aamusti tuotu. Veromuodossa mä kävin ihan vaan sen takia, että siellä on tunnetusti Suomen soimimmat pelit myyjinä. Ja tuo ei pettänyt tälläkään kertaa. Musta voisi antaa Veromuoda tytölle pienet aplodit. Aplodit Veromuodolle, totta kai. Joo. Siellä on soimia pelejä, kato kun mulla on soittajasormet, niin se on siinä. Sitä mä vähän toivon, että täällä olisi jonkun sortin, tiedäks, lääkäriasema tai elinkauppa ollut, kun me ollaan työporukalla kerätty nyt kolehtia, että me ostetaan Niemisen joululahjaksi uusi maksa. Mutta sitä täältä ei löytynyt. Ei löytynyt? Ei löytynyt. No voi harmi. Juu. Mitäs tota AY Jyrsijälle, mitäs tää viikko tästä eteenpäin, mitä on agendassa? No tuo, kyllä tässä on kovaa vääntämistä taas työnantajan puolen kanssa. Ja sit tuo, lauantai lähetys siinä lähestyy ja näin. Ja kyllä mun täytyy sanoa, että on aika kiireisiä viikkoja, mitä tässä on ollut. Ja välillä tiedättekö, mä tiedän, kun meillä kaikilla välillä tulee semmoinen olo, tiedättekö, että on vähän itsetunto pohjamurissa ja on semmoinen, että onks musta mihinkään ja oi että kun ei jaksaisi ja onks musta mihinkään, niin voi sanoa, että silloin tekee todella hyvää, kun näkee polkupyöräpoliisi. Missä kokeis nää jätkät on mokanneet? Ensimmäinen tasokoe löytyy poliisikoulussa eteen. Oma nimi, niin ei tuu mitään. Juu, ota pyöräpukku tuot kulmassa, meidän kellari odottelee ja täytä renkaat. Mut tuo, onks teillä ollut täällä hauskaa? No hyvä. Ootteks te käynyt jossain ostoksin? Ootteks te käynyt jotain ostoksia tekes? Missä te ootte käynyt? Glitterissä, jaha. Kuulostaa alkoissa. Missä sä olet ollut? Alkossa! Alkossa! No niin, kato, Janakkalan mieskin on päässyt paikalle. Se on oikein. Ei sitä muuta tarvitakaan. Kovia, hei! Mä olen oikein liikuttunut, että täällä oli näin paljon porukkaa. Mä olen oikein syrjämistynyt. Kiitos vaan kauheasti kaikille. Hei, kiitoksia itselleen. Mukavaa, kun sä kehdit tänne. Näin mä tiedän, että liiton säännöt on kovat. Juu, ne on kovat. Ehkä yhtä asiaa mä vielä toivoisin, että jos kaikki vois vetää tommosen nyrkkitervehdyksen ja huutaa yhteen ääneen pehmeän touhuun tai lavasuuntaan, niin sit mun päivä olisi täydellinen. Mä lasken kolmeen, niin sit ei muut kuin nyrkkiin pysty ja pehmeän touhuun niin kovaa kuin lähtee. 1, 2, 3. No sillai kai. Salme, Pasi, hyvät suurseen aplodeen, noin. Salme jakaa 20 minuutin aikana.